Moro moro, miten menee? Se on Jarkko tässä taas tänään. Ja tänään vuorossa taas sinisen ladan ropausta. Tuli vähän tota osia. Tuli tommoset ohjausvarret. Niitä en päässyt vielä laittamaan, koska mä en yhtään kattonut, että tässä mukana ei tuu noita muttereita ja niitä sokkia. M14-mutterit, niin ei niitä muutos pyllyssäkään. Niin ei voi nyt noita laittaa, pitää tilata sitten uudestaan erikseen niitä. Tuli jarruosia. Jarrusylinterit. 4 erilaista, koska eessä tässä on kaksi on niinku yhdellä puolella ja ne on erilaiset. Tossa on lukee. Näytää, että toi on oikee. Oliks tääkin oikee? Joo, tuohon on merkattu. Ja tuossa on just toi tarra eessä, mutta tuossa on lukee, että on leiva ja sit toi on Prauta. Pravi. Lukeehan ne täälläkin puolella. Kuitenkin noi on oikeelle, nää oli vasemmalle. Joo. Sellaiset tuli, varmaan laitetaan vasemmalle puolelle ekan. Sitten jarrupalat. Jarrupalat. Mitäs muuta? Tilasin nämäkin. No, oishan mun tässä ollut nää. Tällaiset. Mut tilasin nytte näköjään uudet, kun ei nää maksanut monta euroa. Mitäs muuta? Mitäs muuta tuli? Tommonen tuli. Toi on kytkin tälle lämmityslaitteelle. Lämmityslaitteen kytkin. Tossa on jarruputket. Jarruputket näille sylintereille, mikä menee siitä toiselle puolelle. Sitten tuli tämmönen vielä. Nyt saa akun kiinni, mutta sitä ei nyt vielä tarvita. Sitten tommonen tohon vaihelaatikkoon, mutta sitä ei nyt vielä laiteta. Toi vuotaa tossa vaihelaatikossa tää Stefa. Mut joo, sellaista. Tänään mä ensin jarrut ruveta laittamaan. Pitää vähän tunkata ylös, laittaa pukki tonne alle, ottaa rengas irti ja laittaa. Eihän mä näitä valmiiksi saa, kun mulla ei oo jarruletkuja. Tää on muona tuolla hyllyssä, mut jotain. Mut en ainakaan nyt te meinaa tässä videossa vielä laittaa. Pitää katsoa, mitä osia mulle on ja mitä pitää tilata, mut kyllähän siitä pikkuhiljaa. Putket mä teen itse. No tästähän ei tuu pitkä. Ei tuu pitkä veto. Mitenhän tää meni? Tosta lähtee tuolta aukosta. Eikä sehän meni vaan tälle. Toinen kiertää täältä näin. Mut joo, sellaista. Sellaista olisi tänään tarjolla, joten ruvetaan laittaa näitä osia. Pitäisikö nää avata? Avataan näitä laatikoita, katsotaan vähän se, mikä on mikä. Tossa on yksi, tää on ulompi. Tää nyt sisälli. Joo, tää on sisempi, koska tässä ei oo ilmausnippa. Tiedättekö mitä? Näistäkin mun mielestä puuttuu osia. Täällä pitäisi olla se lukitusjousi, niin niitä ei näköjään oo. Ennen oli, mutta ei oo näköjään nykyään enää. Sen näköjään ryssiinkin vähän vaivaa komponenttipulaa, kun säästet. Mun mielestä ennen on ollut kyllä. No, katsotaan voiko noita edes laittaa. Vai jääkö laittamatta? Muuten tää ei pysy paikallaan, tää liikkuu tossa satulassa. Ja joskus mä oon laittanut tosta noin jonkun
metallia hitsannut sen yhdellä täpällä kiinni satulaa. Sitten se on sillä pysynyt. Sehän vaan estää sitä, ettei tää lähde liikkumaan sit satulasta. Sehän mikä tässä on, siinä on semmonen jousi ja semmonen tappi. Et sen ei pidä sitä paikallaan. Mut se pitää sen paikallaan. Voi olla, että mä teen silleen, mitä mä oon yleensä tehnyt, joku metallitappia. Ja kun niin, sehän tulee tostakin satulaa kiinni. No katsotaan mitä tehdään. Mut joo, ei kai siinä. Taidaan laittaa timelapsen käymään ja ruvetaan hommia. Joo, nyt on jarrut kasassa ja huomaa kyllä, että toleranssit heittää aika paljon näistä, kun tätä joutui hakkaamaan niin saatanasti. Vaikka puhistin noin, niin joutui hakkaamaan, että menee tuonne paikalle. Tää toinen meni vähän paremmin. Sitten tuli palat väliin ja nää palikat. Tonne noin. Pistin tommoset pultinpätket ja ne heppasi vähän kiinni. Nyt ei pääse karkuun. Tähän saa sit, jos tarvii joskus vaihtaa nää, niin vetää vaan vähän rälläkällä tosta, niin sitten ne saa. Tää jarruputki on vähän, no tästähän menee jo hyvin, mutta täällä jää vähän tälle. Ei se pitäisi osua mihinkään. Pitää tutkia sitä vielä, että noissa olemassa olevista ladoista, että miten se on ollut. Ja mulla oli näköjään tuolla olisi ollut ylimääräiset tällaiset, mutta nämä tuntuu yhtä huonoilta. En tiedä. Mut sellaista. Sitten olisi vielä toisen puolella sama operaatio. En mä tuota letkua rupea laittaa. Tähän tuli suora letku, muistaakseni. Vai tuliko? Mitähän varten tää pultti oli? Pitää tutkia, mikä tähän pulttiin tulee. Eiku niin, tähän tulee se lukitus. Lukitusjuttu, että tähän tulee sellainen letku, missä on sellainen kuin apikotyyppinen. Siellä on sisään reikä. Siitä tulee pultti siitä letkusta läpi. Se tulee pultilla tuohon kiinni. Sitten tähän tulee se lukitus, mikä lukitsee, että se ei pääse karkaamaan tai löystymään. Sitten se tuli tonne noin se letku. En mä nyt niitä rupea laittaa. Niitä en rupea tänään laittele. Mut joo, sellaista. Semmonen. Kyllähän tää tästä etenee. Vähän pintaruosta näköjään levyykin kertynyt, kun se on tässä tallilla ollut. Mut joo.
tehdään toiselle puolelle sama operaatio. Eihän tässä kauaa mennä. Timelapse oli melkein 2 minuuttia. Et joo, sellaista. No niin, nyt on tääkin puoli valmis. Siitä tuli nyt tommonen. Kyllähänkin tuo toisen puolen mahtuu rengaskin olemaan välissä. Tuohan tää nyt vähän tyhmä viritelmä, mutta pitää katsoa, kun laittaa vanteet, mahtuuks toi olemaan vai joutuuks toi jotain muuta tekemään. Tää puoli oli muuten tää satula oli vähän irti. Piti kiristää tuo yksi pultti. Pitää varmaan katsoa tää toisen puolta, onko siellä toi sama pultti kireellä, kun en kattonut. Toisaalta hyvä, että olisi kaikki pyörä ja jarruin liittyvät osat kireelle ennen kuin rupeaa ajelemaan sitten joskus. Mut joo, ei kai siinä mä laitan renkaan takaisin. Sitten olisi niinku nämä hommat tehty. Joo, nyt on täällä nämä jarrut, etujarrut laitettu osittain. Osittain laitettu molemmille puolille. En tiedä mitä seuraavassa videossa tehdään. Voi olla, että jatkan noita jarruja. Tai sitten ohjausvarret tai jotain muuta. Onhan tässä. Mä katsoin, että tää teestä puuttuu tää kallistuksen vakaaja. Mullahan on tässä tää vanha. Vanha ruosteinen on. Tuus maksaa 30, niin kannattaako tätä enää ruveta hiomaan ja maalaamaan. Tässä joutuis noin puslatkin vaihtamaan, niin vittu mikä homma siinä olisi. Varmaan helpompi ostaa uusi. Helpompi ehkä ostaa ihan uusi. Olettaisin. Et joo, sellaista. Joskus tota tehdään, mutta se nyt ei ole isoin murha vielä tällä hetkellä. Se on varmaan viimeinen asia, mikä tehdään moottori. Mut joo, ei kai siinä. Tää oli tämmönen jarruvideo tällä kertaa. Ihan hyvin onnistui. Vähän toleranssit kasvanut noissa jarruosissa. Mä tilasin nää Lada Powerilta. Lada Power on siis alunperin ukrainalainen firma, mutta ne muutti Viroon silloin, kun sodan alkuaikoina. Et ne nyt on Virossa harrastaa tätä yritystoimintaa ja sitten lähettää Tallinnan vieressä Maartu, niin niillä on siellä varasto. Sieltä ne lähettää ne tosi, mutta lukeeksessä mistä nää on? Siinähän lukee mistä nää on. Toljatisto. En tiedä minkä vuosimallin nää on. Ei nää varmaan kovin vanhat oo. Ei oikein missään vuosimallia näe. Tossa! 21.5.2023. Huomaa, että ei niilläkään hyvin mene, kun ei näissä ennen tämmöistä toleranssia ollut noissa osissa. Ei oo ennen tommosia, että joutuu vähän hiomaan, että saa edes mahtumaan. On mun naama vähän paskanen. En tiedä, voi ehkä vähän. Joutu vähän jo työstämään, että mahtuu. Mut sinnehän ne meni. Sitten niistä puuttuu kokonaan se lukitusjuttu, niin joutui tekemään tommosen patentin, mutta toi patentti on hyvä. Ihan toimiva.
Mulla on valkoiset farmari ladas siinä on kanssa. Ollut aika monta vuotta tommonen patentti. En edes muista milloin mä sen jarrut tein. Silloin kun... No on tästä jo, ei nyt ihan 10 vuotta vielä. Mutta... Kuitenkin. Mut joo, eikä chin. Eikä mulla muuta tässä videossa ole. Meitsi on Jarkko ja se on moro. Nähdään seuraavassa videossa.